Joo, eli terve vaan kaikille jälleen ja niin kuin näkyykin ja otsikosta taas, niin tällä kertaa taas jatketaan tätä Ford Fiesta MK3 museointiprojektia. Ja tosiaan, viime kerroilla on saatu tuo moottori vaihdettua ja alustahommat ja jarrut tehtyä, niin nyt vihdoin sitten siirrytään takaisin näihin korihommiin ja mulla on tosiaan tässä nyt tämä lokari, joka tähän on tarkoitus tulla. Se on siinä vasta niin kuin sovituksessa. Ja tosiaan, mulla on tässä näitä palasia tuohon lokariin, koska tämä oli hieman ruostunut. Tuolla on reikä. Ja olikohan tässä vielä tuolla alakulmassa on kans reikä. Sitten on vaan vielä lyöty siitä läpi. Mutta tosiaan, niin nää on siitä vanhasta lokarista. Ja tällainen pala mun olisi nyt tarkoitus vaihtaa tuonne, suunnilleen jostakin tuolta korkeudelta vedetään se poikki ja hitsataan sitten siihen uutta palaa. Ja tosiaan tämä osahan jää tuonne puskurin alle sitten, niin mukava sitten, kun ei tule minkäänlaista vaikeutta niin sanotusti sen kanssa, että pitääkö siihen ruveta oikea tasasta kerrosta kittiä vetämään, että silleen. Ja sitten tämä alakulma kans mun pitää tuonne vaihtaa. Tuolla on aika häijyn näköisesti ruostunut tuo. Niin mä otin siitä vanhasta lokarista myös sitten tämän alakulman tonne. Ja tää on tosiaan hyvässä kunnossa, niin tämä kans sitten vaihdetaan tuonne. Ja sen jälkeen kun nämä on saatu tehtyä tuohon lokariin, niin aletaan tosiaan sitten kiinnittelemään ja sovittelemaan sitä lokaria muuten. Ja sehän sitten hitsataan noista pisteistä tuonne kiinni. Mutta ennen tätä lokaria, niin pitää tietysti tähän tämä ovi tehdä. Ja tässähän oli siis se ongelma, että nuo saranat, niin ne on taipunut niin kuin tuohon suuntaan. Joten mun pitää ensin tehdä se ovi tähän ja sen jälkeen alkaa sitten noita vetämään noita saranoita niin kuin tähän suuntaan. Että mä saan ottaa täältä lukon alta nämä rikat pois, jotka siellä nyt on ollut sen takia, kun ovi ei ole muuten mennyt kiinni. Niin saadaan ovi täydellisesti siihen istumaan. Mutta ovessa kans riittää työstämistä, se on mulla täällä. Ja täällä tosiaan, niin tää ei ole onneksi aivan karseassa kunnossa. Täältä kun katsoo tätä alareunaa, niin pysynyt pitkän matkaa hyvänä, mutta sitten tässä on tämmönen 15 sentin pätkä, joka mun pitää tosta hioa ja aukasta tuo sauma ja hinkata kaikki ruostet tuolta pois. Ja homma tosiaan pitää aloittaa silleen, että otetaan tuosta tuo oviverhoilu pois ja sitten aletaan hiomaan tuota. Ja mä myöhemmin käännän sitten tämän toisinpäin, niin kuin näette, niin tuolla on toi reikä ovessa, se pitää sieltä myös paikata. Ja sitten tuolla, ei nyt ihan kunnolla näy tässä, mutta siellä on tosiaan pieni semmonen alkanut ruostelläntti, mutta reikää siinä ei ole, joten sekin pitää sieltä fiksata. Ja toki tästä sitten irrotetaan vielä tuo kylkilista ja peili, kun tämä maalataan sitten myöhemmin yhdessä koko auton kanssa. Ja tosiaan tää ovi on ollut mulla tuossa nyt seinää vasten aika kauan. Ja täällä on tapahtunut tämmönen pieni haaveri, joka ei todellakaan ole mukavaa. Meinaa näitähän kahvoja mulla oli 4 kappaletta. Mutta ehjiä niistä oli 2 kappaletta. Ja nyt niitä on enää ehjiä 1 kappale, joten mun pitää löytää nyt tämmönen kahva tai vähintään sitten tuo nuppi tähän uusi. Toki mä yritän tuo vielä liimata tuohon, mutta se ei kyllä tuu onnistumaan kovin hyvin. Mutta tuollainen nuppi nyt pitäisi sitten johonain vaiheessa tähän löytää, kun se on mennyt hajalle. Ja sillä tavalla. Muuten ovi on ihan ok kunnossa sen jälkeen, kun saadaan peltihommat tehtyä, joten eiköhän aloiteta. No juu, nyt on saatu tämä oviverhoilu purettua ja sitten mä vedin vingulla tuon
alareunan tuolta vielä kiiltäväksi, kaikki ruoste sieltä pois. Vähän sen tätäkin tota pätkää täältä hioin, vaikka nyt ei olisi varsinaisesti tarvinnutkaan, mutta tuonne nyt sitten mä käyn hakemassa jotakin hyvää pohjamaalia ja tota vedän sinne pohjamaalit ja sitten tota siihen vielä uusi kerros tuota mustaa maalia päälle ja katsotaan sitten, että miten kestää, mutta tota nyt tosiaan käännetään tätä ovea toistepäin ja sitten siirrytään sinne tuon reijän paikkaamiseen ja hiomiseen. Ja sitten tota, pitää myös muistaa täältä, että kun mä leikkasin tämän oven irti, niin tota, tuosta leikataan vielä nuo saranajämät pois ja saranatoppi sieltä pois, niin sitten alkaakin olemaan jo ovi aika hyvällä mallilla. No juu, sellainen sieltä nyt sitten tuli. Näinhän se on, että ei se ihan syyttä suotta se reikä tota siihen oveen melkein niin kuin suoraan pelliin ruostu. Siellä oli oikein kittiä kunnon kerrokset laitettu, että aiemmin varmaan vähän oiottu tätä ovea, mutta tota, nyt on kumminkin saatu tuohon hyvän kokoinen aukko ja kaikki on kiillotettu, että tuohon saa lähteä hitsaamaan uutta peltiä. Ja tota, tämän myötä nyt kun tämä oli näin pahassa kunnossa, niin tietysti tänne puolelle myös ne suunnitelmat nyt pikkasen sitten muuttuu, että sinnekin tulee nyt uutta peltiä niin kuin tuohon taakse. Niin tota, pikkasen sinnekin pitää tehdä erinäköisiä toimenpiteitä sitten, mutta nyt ennen kuin mä alan tuohon vielä tekemään sitä varsinaista paikkapalaa, niin otetaan vielä tuosta selvä. No juu, reikähän sieltä nyt sitten tästäkin kohtaa paljastu, mutta se ei ollut kovin paha, että siinäkin on joku pieni lommo joskus tullut ja se on sitten ruostunut siitä sen vuoksi, mutta tota, kittiä tässä ei juurikaan ollut. Ja tota, mä sinne tein tästä jo uuden palan, laitoin sen tuolta alta ja piirsin tuohon läpi, että lähdetään leikkaamaan tällaista ja katsotaan miten sopii. No juu, mä tein tuohon nyt tämän pienemmän paikan jo valmiiksi. Se on siinä nyt magneeteilla paikallaan ja tota, irrotin tuosta vielä tuon listan pikkasen, lämmitin tuolla kuumailmapuhaltimella ja sitten lastalla otin, niin se lähti siitä hyvin ehjänä pois. Ja tota, nyt olisi tosiaan tarkoitus lähteä hitsailemaan tätä paikkaa tähän oveen kiinni tuolta oven sisäpuolelta. No niin, eli nyt on saatu hitsailtua tuo paikka tuohon oveen. Ja se onnistui aika hyvin, että tota, sit ei tosiaan nyt tarvi hitsailla täältä tota ulkopuolelta yhtään. Se on nyt sillä selvä ja siihen sitten maalia ja kittiä ja maalia päälle. Ja tota, mä tätä toista aloin kans pikkasen tähän jo hahmottelemaan, että tota, nyt pitäisi saada sitten tätä mittaa pikkasen katsottua tarkemmin, että mä ensin hitsailen sen tuohon ja sitten varmaan tuosta käännetään uusi alareuna tuonne ovelle sen jälkeen, kun se on siihen muuten hitsailtu kiinni, mutta tota, tämä paikka on tosiaan pakko hitsailla tältä puolelta, meinaa tota, tuolla tässä kohtaa ton oven sisäpuolella, niin ei ollut minkäänlaista aukkoa, mistä olisi päässyt sinne hitsailemaan, joten tämä pitääkin tehdä sitten pikkasen tarkemmin. No juu, nyt on tosiaan tämä ovi paikkailtu. Tuossa aiemmin tosiaan vaan näytin sitä paikkaa, minkä mä tähän sovitin, mutta tota, nyt mä tosiaan sen myös on jo hitsannut tuohon kiinni. Ja tässä paikassa, tai tässä kohtaa ovea oli itse asiassa enää tota, tuo alapuoli, jonka mä taitoin tonne, niin tosta pieni matka pitäisi ottaa pois ja sitten se loppu taitetaan tuonne sisäpuolelle ja tota, tuohon pätkään, niin tota, mun pitää tehdä ihan pieni semmonen uusi pala tänne nurjalle puolelle, niin sen jälkeen saakin alkaa ovea sitten kittaamaan, joten tota, eiköhän käännetä ovea taas ympäri. Okei, joo, eli tota, mä oon tosiaan nyt tähän oven alareunaan niin vetässyt tämän happupohjamaalin, ja tota, mä en tosiaan tänne kohtaan vielä vetässy, mihinkä tuo loppu pitäisi tosta taittaa.
tänne mä hain sitten vielä vähän paremmat maalit myöhemmin, kun mä tätä jatkan. Ja tuohon sitten hitsataan vielä pieni palanen tuonne. Ja vedin tosiaan täältä sisäpuolelta sitten kans. Että ei toivottavasti lähde sieltä sitten ruostumaan. Ja sitten kun saa tähän muut maalit, niin mä vedän tuohon vielä sitten oikein tuon mustan maalia tuonne sisäpuolelle sitten vielä tuon kotelon suoja-aineen. Mutta nyt mun pitää pitää taukoja. Käydä hakemassa tuohon parempaa maalia.